kyllä väistämättä vähän muokannut myös suhtautumista alkoholiin. Sitä nämä kappaleet ovat näitä. Niin mitä itse asiassa, mitä sä ajattelet alkoholista? Ja no, se... se on ikävä, ikävästi nyt niinku aivan toiselle alueelle tämä, tässä kohtaa. Voidaan me siitä pari sanaa tietysti sanoa, mutta älä, älä unohda, jos sulla on jotain vielä tuosta alueesta, mitä sä haluat kysyä. Minusta niin, tota, on nyt ollut kaikenlaista. On, on kerrottu, että olen absolutisti ja sen sellaista, mutta en, en, niin kuin en, pidä itteni absolutistina, mutta ehdottomasti on sitä mieltä, että, että alkoholin käyttö heti, kun puhutaan niin kuin enemmästä kuin yksi lasillinen tai joillakin ihmisillä vaan puolikas, niin, niin se on, aiheuttaa enemmän ongelmia kuin mitään hyvää. Että, et tietysti näin on vähän hassu sanoa, kun on itse tavannut nykyisen kumppaninsakin pienessä hutikassa aikanaan, niin tota, se on hassu sanoa, mutta silti, silti mä oon sitä mieltä, että elämän mittaisessa kaaressa niin se aiheuttaa tavallaan sellaisen sysäyksen mielen tuota, tilassa ylöspäin, mikä väistämättä aiheuttaa, sit, vaikka se olisi hyvin pienikin, niin se aiheuttaa sellaisen kemiallisen epätasapainon, mikä sit jää soimaan ja se aiheuttaa myös masennusta helposti. Sellaista masennusta, joka on hyvin pirullista siinä, että sitä ei edes huomaa välttämättä tai tunnista niin masennukseksi, vaan sitä ajattelee vaan, että onpa huono päivä tai elämässä on jotain vikaa. Kuinka pitkään sulla on ollut tuon tyyppinen suhtautuminen alkoholiin? Äh, no nuorenahan se oli aika ihannoiva, niin kuin, niin kuin tota, voi kuvitella, jos on kasvanut tuon tyyppisen juo, juoma, laulujen parissa. Että tavallaan mä kasvoin sellaiseen tota, kulttuuriin, niin kuin monet meistä, että, että se oli normaalia, että dokataan aina silloin tällöin. Ja, ja, tavallaan sellainen niin kuin tietty glorifiointi siihen. Ja mä niin tietysti mielessä otin sen aika silleen mukisematta, että okei, tämä on se meininki ja hyvin nuoresta alkaen jo. Ja sitten jossain kohtaa sit tavallaan tajus sen, että ei tuossa niin dokaamisessa ei niin ole hirveästi järkeä tai että se on, se on tavallaan niin kuin jopa, jopa silleen huono juttu ainakin oma, omalta kantilta. Ja sitten sit, sit mä olin aika monta vuotta sen pahainen tissuttelija. Ja sekin alkaa nyt niin hiljaa jäädä. Oma asenne on se, että, että maailma on suultavasti kuitenkin ehkä parempi paikka, jos jengi ei dokais, äh, mutta en mä nyt sitä jaksa niin kuin moralisoida. Että se, se, ei ole mielestäni moraalinen kysymys niinkään. Joo, kyllä toi on, toi, on jotain, mihin, mihin voi sanoa, että itse kanssa maistuu. Tai just se, että että olisikohan nyt siitä kymmenen, ja puoli vuotta, kun on viimeksi ollut Ja sitten käytännössä se vaan jäi. tuntuu, että mä en missään vaiheessa itse tehnyt mitään semmoista selkeää päätöstä, että okei, että nyt, nyt en, tai nyt alkaisin absolutistiksi tai jotain tuommoista, että kyllä nyt saattaa just jonkun puolasi viiniin juoda, juoda, joskus kerran puolessa vuodessa tai kerran vuodessa. Mm. Tai, tai no toi aina on jo toi. Joo, mutta, se on, mutta jotenkin siinä, se vaan meni ehkä sitä kautta, että se kiinnostus alkoholin juomiseen katosi, katosi vaan kokonaan. Sitten jotenkin tuli semmoinen olo, että, sitä, se ei tunnu tarpeelliselta. Ja sitten just kanssa se, että, on, on vaan jotenkin ehkä, ää, en tiedä, olo, jos, jos jo. seuraavana päivänä, jos se ei ole, jos se ollut. Jo samana samassa. päivänä. Niin. Ja, ja sellainen, mikä mun mielestä menee syvemmälle, tai ei päde pelkästään alkoholiin, vaan kaikkeen niin sanottuun kompulsiiviseen käyttäytymiseen, eli sellaiseen, mikä ei ole tavallaan ihan sun omissa käsissä, koska, koska usein ne tulee semmosesta niin kuin hetken mielijohteesta tai jopa sellaisesta pienen pienestä, pienestä piilevästä pakkomielteestä, että, että se on saatava se vähintään se yksi annos jotain. Ja Onko se sitten suklaata tai alkoholia tai jopa niin kuin kahvia, teetä, kaikessa tällaisessa, niin se menee tavallaan silleen syvälle, että mä itse sen ajattelen niin, että, että kun meissä on tietynlaista kitkaa, mikä aiheuttaa sellaisen epämukavan olon, olkoon se sitten väsymystä tai ristiriitaa tai, tai kropassa on jotain tukossa, jumissa, jotain sellaista, mutta niin kuin yleisesti sanottuna kitkaa. Niin mikä tahansa asia, mikä harhauttaa meidät hetkeksi pois siitä kitkan tunteesta, niin, niin se on tavallaan niin kuin, ää, se, se perustuu se tapa ja se tottumus ja se mieltymys niin kuin sellaiseen, että et hetkeksi paetaan jotain. Et miksi me ei voitaisiin vaan olla tässä näin, vaan miksi me tarvitaan, jotta me voidaan hyvin, niin me tarvitaan joku väline tai muu siihen. Niin mä uskon, että se johtuu vain siitä, että et, meissä on kitkaa. Ja Kas kummaa se, mitä me käytetään sen kitkan tunteen siitä tavallaan siirtymiseen, niin me myös lisätään sillä sitä kitkaa, että tämän takia myös, myös alkoholi, alkoholi lisää sitä kitkaa huomattavasti.